Torstai-iltana 19. marraskuuta venäläiselle internetpalvelimelle siirrettiin englantilaisen ilmastontutkimuslaitoksen CRU:n sisäisiä tiedostoja ja sähköpostien kopioita. Toistaiseksi tuntematon vuotaja tai tietomurron tekijä selitti tekoaan seuraavasti. Mielestämme ilmastotiede on nykyisessä tilanteessa liian tärkeää pidettäväksi piilossa maton alla. Julkistamme täten sattumanvaraisen kokoelman kirjeenvaihtoa, tietokonekoodia ja asiakirjoja. Toivottavasti aineisto auttaa ymmärtämään tiedettä ja ihmisiä sen takana. Tietovuoto avasi näkymän hallitusten välisen ilmastojärjestön IPCC:n tieteellisen linnakkeen CRU:n ytimeen. Se paljasti ilmastotieteen kulisseista salailua, vihaa, juonittelua ja tutkimustulosten vääristelyä. A warm welcome to Copenhagen. Paljastus herätti myös kysymyksen, onko Kööpenhaminan ilmastokokoukseen saapuvia maailman poliittisia päättäjiä johdettu harhaan. Englantilaisen East Anglian yliopiston ilmastontutkimuslaitoksen CRU:n johtaja Phil Jones ei halunnut vastata kysymyksiimme, ei edes kirjallisesti. CRU:n tiedotusyksikkö puolestaan ilmoitti, että he eivät osaa vastata. Siksi MOT haki arvioita ilmastogeitin merkityksestä suomalaisilta luonnontieteen professoreilta. Aika hämmästynyt. Jotakin epäilyttävää. Ihmettelen sitä. Hän vähemmän käkenä. Mutta palataan CRU:hun. Tiedostojen vuotaja tai murtautuja käytti nimimerkkiä, joka viittaa Britannian julkisuuslakiin. CRU:n johtaja Phil Jones ja hänen kollegansa olivat uhmanneet julkisuuslakia jo 4 vuoden ajan. Nyt he joutuvat selittämään tekemisiään tutkintalautakunnille ja poliisille. Käytännössä juuri CRU:n ydinryhmä sekä heidän läheiset kollegansa USA:ssa ja Saksassa ovat pitkälti päättäneet siitä, mikä tiede on oikea ilmastotiedettä ja mikä ei. Mitkä tutkimukset hyväksytään IPCC-raportteihin, mitkä ei. Käytämme heistä tässä yhteydessä nimitystä lätkäjengi. CRU ylläpitää myös tilastoa maapallon keskilämpötilasta 1850-luvulta lähtien. Tilasto osoittaa noin 0,7 asteen lämmönnousua viime vuosisadalla. Se on laskettu koostamalla sääasemien tietoja salaisella menetelmällä. Nousu on saanut maailman päättäjät huolestumaan ja ryhtymään toimiin kasvihuonekaasujen rajoittamiseksi. Monet tutkijat ovat pyytäneet CRU:sta keskilämpötilan pohjana olevaa mittausaineistoa ja tietokoneohjelmia. CRU:n johtajan professori Phil Jonesin vastaus on ollut tyly. We have 25 years invested in this. Why should I send the data to you when your only objective is to find anything wrong with them? Which is a very unscientific statement. CRU:n johto on pitänyt maailman lämpötilaa omaisuutenaan, mutta nyt osa mittausdatasta ja sen tilastollisessa muokkaamisessa käytetystä koodista on päässyt julkisuuteen. Nämä viesteistä kyllä heijastuu tällainen, että siellä on vähän ihmisellä niin kuin paniikinomainen ja pelko siitä, että miten jos luonto ei käyttäydykään niin kuin meidän mallittaa meidän omat teoriat esittää. Yksi ongelma CRU:n tutkijoille on ollut keskiajan lämpökausi viime vuosituhannen alussa. Jo pitkään on tiedetty, että se oli nykyaikaa lämpimämpi. Täytyy ihan rehellisesti sanoa se, että ei vielä olta tultu siihen tulokseen, että keskiajan lämpöjaksoa ei olisi ollut olemassa, koska proxy-tieto ainakin pohjoiselta pallonpuoliskolta ja varsinkin Länsi-Euroopasta, mistä eniten on tietoa tältä ajalta, niin se kyllä osoittaa ihan selvästi sen, että lämpötila on ollut yhtä lämmin tai jopa lämpimämpi kuin tällä hetkellä. CRU:ta lähellä olevat tutkijat julkaisivat 90-luvun lopulla Nature-lehdessä tämän lätkämailana tunnetun käyrän maapallon lämpötilan kehityksestä 1000 viime vuoden ajalta. Sen jyrkästi kohoava lapa väitti vuotta 1998 vuosituhannen lämpimimmäksi ja tasaisesti laskeva varsi häivytti näkyvistä yleisesti tunnetun keskiajan lämpökauden.
Kanadalainen tilastomatemaatikko Steve McIntyre otti lätkämailla rakennustarpeet suurennuslasinsa alle ja havaitsi ne heppoisiksi. Sen enempää tutkimusmetodi kuin aineistokaan eivät täyttäneet tieteellisiä vaatimuksia. Yhdysvaltain tiedeakatemia tutki syytökset ja lätkämailla murskattiin. Vuonna 1999 lätkäjoukkue valmisteli kiekkomailan kuvaa käytettäväksi maailman meteorologisen järjestön julkaisun kannessa. CRUn johtajan Phil Jonesin tuolloin lähettämä sähköposti alkuperäisen lätkämailan tekijöille paljastui tietovuodossa. Viesti kuului seuraavasti. Olen juuri saanut valmiiksi Maiken Nature-tempun, lisäämällä jokaiseen sarjaan todelliset lämpötilat viimeisiltä 20 vuodelta pudotuksen piilottamiseksi. Minkä pudotuksen? 1000 vuoden päähän ulottuva lämpötilojen arviointi tehdään välillisten mittareiden eli proksien avulla. Mennyttä lämpötila arvioidaan muun muassa järvien pohjista ja puiden vuosirenkaista. Lätkäjoukkue oli ikäväkseen todennut, että nykyaikaa lähestyttäessä puiden vuosirenkaista päätelty lämpötila kääntyi jyrkästi alaspäin. Lämpömittarien mukaan maapallo oli kuitenkin lämmennyt. Miten ratkaista ristiriita? Tieteessä pidetään yleensä sopimattomana, että eri menetelmillä tehtyjä mittauksia liitetään toisiinsa yhdeksi kuvaajaksi. Ongelma oli siis se, että lämpömittarit ja puiden vuosirenkaat mittaavat osittain eri asiaa. Lätkäjengin epäiltiin liimanneen lämpömittarilukemia vuosirenkaista koostettuun ilmastohistoriaan. Alkuperäisen lätkämailan keksijä Michael Mann reagoi epäilyihin loukkaantuneena. Ketkään tämän alan tutkijat eivät ole tietääksemme koskaan liittäneet lämpömittarin lukemia mihinkään rekonstruktioon. Olen pettynyt huomatessani täällä kyseisen harhaanjohtavan väitteen, joka yleensä on peräisin teollisuuden rahoittamilta disinformaatiosivustoilta. Kuitenkin juuri näin Mann ja CRUn tutkijat olivat menetelleet. Kun heidän puulustoista luetut lämpökäyränsä kääntyivät laskuun näin, CRU piilotti pudotuksen jatkamalla sitä lämpömittarilukemilla näin, kertomatta tempustaan kenellekään. Tempullaan Jonesin joukkue sai lätkämaillaansa mahtavan lavan. Mannin Nature-temppu on herättänyt ällistystä kautta tiedemaailman. Tätä on kritisoitu voimakkaasti. Näin ei saisi missään tapauksessa tehdä. Lätkäjengi ei pysähtynyt selvittämään, miksi heidän vuosirengastulkintansa eivät tuota odotettua lämpenemistä. Sen sijaan he piilottivat ongelman. Jos vuosirenkaat eivät mittaa lämpöä nykyajassa, niin ne ovat epäluotettavia myös menneiden lämpötilojen arvioinnissa. Ja se saattaa lopulta kyseenalaistaa puulustojen käyttökelpoisuuden koko ilmaston tutkimuksessa. Siis jompikumpi on sitten väärä. Jos puurenkaat eivät näytä lämpenemistä niin kuin viime vuosikymmenen ja lämpömittari näyttää, niin jompikumpi on väärässä. Molemmat ei voi olla oikeassa. Vuosirenkaiden ja lämpömittareiden välinen ristiriita salattiin myös IPCC:n vuoden 2001 arviointiraportista. Raportin arkistoon säilyttiin tämä osuus, mutta salattiin tämä osa. Myös Steve McIntyre toimi yhtenä IPCC:n vuoden 2007 raportin tarkastajista. Hän vastusti silloin pudotuksen piilottamista. Näyttäkää Briffan rekonstruktio loppuun saakka, älkää katkaisko sitä vuoteen 1960. Sen jälkeen voitte tarvittaessa kommentoida ja käsitellä eroavuusongelmaa. Älkää piilottako eroa, kuten tehtiin edellisessä raportissa. Se oli harhaanjohtavaa. IPCC vastasi McIntyrelle, ettei Briffan sarjan viimeisen jakson eli pudotuksen näyttäminen olisi sopivaa. Piilottamistempun sähköpostissaan myöntänyt professori Jones on pahoitellut kiireessä tekemänsä sanavalintaa. Hän kiistää tarkoittaneensa sanalla temppu harhauttamista. Mutta se, mikä tässä on hälyttävää mun mielestä, niin että näihin viestien joukkoon tulee aika paljon, maalautuu tällaista kuvaa ihmisistä, jolla on erittäin voimakas missio, usko oikeassa olemiseen. Ja tämä jollain lailla legitimoi ja antaa heille oikeuden
vaikuttaa tieteen normaaleihin käytäntöihin, kuten esimerkiksi tämmöiseen kuin ennakkoarviointi tai tieteen julkisuus, itsekriittisyys ja muuta, jotka on niin kuin tieteen tällaisia